Hirvi. Hampaton läski on tässä nyt ajatellut maistaa kirsiskaa. Semmosia tuli ostettua. Ei tule kyllä mitään tuoksahta, joten siihen maistellaan. Tämä oli kives. En mä kyllä hirveästi miltään maistu. Aavistus. Yllättävän rypälemäinen maku. Ja oli toinen kiver. Myös meidän syötävää on. Menee silleen kevyesti, mutta niin ei näitä kyllä välttämättä silleen ostettua tuu myöhemmin. Ehkä arvosanaksi voisi antaa 2,5/5. Semmonen. Olisi saanut ehkä vähän makiampia olla. Mutta, jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni Donkey Kong. Tekipä se hyvää. Noin. Hyvää perjantai-iltaa sinne kaikille. Se on morjes.